kanssasi joskus mä illoin. Jäi sirpale ponnea silloin, mut rakkauden kaiken sen toinen vain sai. Sain paljon, sirpale ponnea riittää, sua kaikesta tahdon mä kiittää. Kun sirpaleen onnea joskus mä sain, ehkä saan uudestaan nähdä rakkaan. Taipaan vaan ainiaan, koska lakkaan. Nyt tiedän vain sen, sua aina aattelen. Sua vaikka hymys vaan, jos sen saan, mä paljon saan. Kun kuljin kanssasi joskus mä illoin, jäi sirpale onnea silloin. Mut rakkauden kaiken sen toinen vain sai. Sain paljon, sirpale onnea riittää. Sua kaikesta tahdon mä kiittää, kun sirpaleen onnea joskus mä sain. Kanssasi joskus mä illoin, jäi sirpale onnea silloin, mut rakkauden kaiken sen toinen vain sai. Sain paljon, sirpale onnea riittää, sua kaikesta tahdon mä kiittää, kun sirpaleen onnea joskus mä sain. Iskelmien ääraitaan toivotellaan tervetulleeksi kaikki kuuntelijat oikein lämpimästi mukaan. Sirpale onnea oli meidän aloituksemme Pedro de Punta eli Toivo kärkisäveltäjänä Tuula Valkaman sanat. Ja varmasti siellä kyllä tunnistitte jo laulajankin. Sieltä on kyllä hyvät kuuntelijat. Kiitos teille kuuntelijat, että aina pidätte myös meitä ajan tasalla ja sieltä tulee aina kyselyjä laulajista kuin tietenkin näistä äänitteistä ja ennen kaikkea taiteilijavieraista. Niin kuin on tullut tästäkin taiteilijavieraasta. Ja pitemmittä puheitta. Yhtä lämpimästi kuin teidät kuuntelijat minä toivotin tervetulleeksi, niin yhtä lämpimästi minä toivottelen taiteilijavieraan Terttu Honkarannan meidän ohjelmaamme. Tervetuloa ohjelmaan. Ai kiitos. Ja Terttu, sinusta on kyllä jo niin kuin sanoinkin, kiitin kuuntelijoita siitä, että kyselyjä on tullut jo. Ja siitä, että onko meillä Terttu Honkarannan uutta CD:tä ja teille kuuntelijat varmasti aika monelle vastasinkin, että kyllä meillä on ja olemme myös saamassa taiteilijavieraaksikin taiteilijan, niin kuin nyt iloksemme olemme saaneet. Sirpale onnea. Joskus tässä laulun kohtaan olen sanonutkin, että sekin on ihan hieno asia, jos edes sirpaleen verran saisimme sitä onnea. Sekin olisi hyvä juttu. Kyllä. Niin, mutta Terttu Honkaranta. Teille kuuntelijat sen verran, että me teemme Tertusta kaksi osaa, eli tänään olemme siinä ykkösosassa ja kun meitä kuuntelette, niin sieltä taas sitten tulemme kakkososaan. Tässä vähän olemme siinä eilisessä Tertussa ja niin minä kuin te kuuntelijatkin varmaan haluatte kuulla, että miten se Terttu on lähtenyt pikkutyttönä. Onko niin, että Pöytyöllä olet lapsuuden viettänyt? Kyllä, olen syntynyt Pöytyöllä ja viettänyt siellä noin 17 vuotta ennen kuin muutin tänne Turkuun. Ja se 17 vuotta, se meni kyllä ihan pikkutytöstä lähtien lauloit, totta kai siellä Joo, kotona. Kyllä pitää paikkansa, koska olin tosiaan 6-vuotias, kun halusin, että minä haluan haitarin. Ja minä sain sellaisen pienen pianohaitarin.
Mutta kun pöytyällä ei ollut ketään soitonopettajaa, niin ihan sitten itse opettelin basson ja diskantin ja molemmat. Vähän sain sieltä sitten säveliä irti omaksi iloksi ja muiden ehkä murheeksi. Mutta kuitenkin musiikin kanssa aina ollut tekemisissä. Ja äitini oli musiikallisesta perheestä kotoisin. Hän itse lauloi aina kaikissa kuoroissa ja hänen veljensä Arvo soitti viulua ja toinen veli Martti soitti haitaria. Eli siis kyllä tämä musiikki on niin kuin ihan, se on niin kuin äidin puolelta mulla tuolla jossain peressä. Mitä lauloit lapsena? Mitä ennen kaikkea laulut? Minkälaisia lauluja? No varmaan tietysti lastenlauluja jossain kohtaa. Mun äiti oli ruotsinkielinen ja hän kyllä opetti mulle se porsataidi ruotsin kielellä. Oli varmaan ensimmäisiä tällaisia, mitä niin kuin ruotsiksi aika paljon silloin. Ja sitten mä tutustuin näihin toivelauluvihkoihin, mitä alkoi silloin ilmestyä. Ja muistan sellaisen, kun sitten lapsuudessa mun äidin sisko asui tuolla Lohjalla ja mut aina sitten kaikki kesät mä vietin siellä Lohjalla. Ja sieltä löytyi sitten heidän perheestään, tai äidin siskolla oli näitä toivelaulukirjoja ja siellä oli esimerkiksi Aniki Tähden, muistatko Monrepoota, ja siitä se sitten näitä laulelin. Mutta ei varmaan siihen aikaan ehkä sellaista haavetta tai unelmaa vielä ollut, että haluaisin laulajaksi, tai haaveilitko vai ei siihen aikaan varmasti vielä? Joo, sanotaan näin, että ehkä haaveilin. Ehkä voisin kuvitella, että haaveilin. Jos nyt ajattelen niin kuin nyt tänä päivänä sitä, minkälaista se on ollut silloin. Koska mä tosiaankin arvostin kaikkia näitä iskelmiä, mitä tuli radiosta. Tosiaan Annikin Tähti oli ihan ykkönen varmaan silloin ja kaikkia näitä Brita Koivusta ja mitä kaiken näköistä silloin kuunneltiin. Niin musta ne vaan oli, niin kuin, se oli vaan jotenkin niin kuin hienoa. Niin kuin. Niinpä. Niinpä, ja ajattelen nyt sitten itse niitä laulelet, ja olet laulellut keikoilla, ja mutta äänitteillä ei ole oikeastaan sen aikaisia, jos nyt tätä sinun äänitettä katselen. No ehkä täällä jotakin on sellaisiakin, mitä siihen aikaan jo lauloit. Onko, ei taida olla täällä äänitteillä itse asiassa sellaisia? En ole ajatellut. Niin, ei taida olla sellaisia. Ei taida kuule olla ihan... Vanhoja kappaleita on, mutta onhan täällä Domino Valssi, mikä on tosi vanha, mutta sellaista en ole kyllä laulanut silloin. Mutta on ollut kyllä sitten ohjelmistossa ihan sen 80-luvun, kun olen tehnyt keikkaa, niin kyllä tämä Domino Valssi on ollut ihan yhtenä tällaisena mukana kulkenut. Esimerkiksi tämä Domino Valssi, mikä tässä on. Kyllä. Koska, niin. Mutta teille kuuntelijat, täällä on todella minulla erittäin hieno äänite tässä minun kädessäni, minun edessäni, Terttu Honkaranta ja Sirpale Onnea. Eli tämä, minkä saitte nyt tässä ohjelman alussa jo kuulla, tämä on tässä nimikappale. Ja täältä äänitteeltä nyt sitten soitamme oikeastaan puolet ja toinen puoli sitten siinä toisessa osassa. Enpä kerro näitä lauluja vielä sen enempää, mutta Sateinen ilta lähtee soimaan Asser Korhosen suomalaisin sanoin ja... Pysytelkääpä hyvät kuuntelijat kuulolla täällä studiossa Liisa Hellevi ja Erkki Rantanen ja meidän taiteilijavieraamme Terttu Honkaranta ja sateisella illalla mennään eteenpäin. Sä odit mua, kun tulin vastaan. Hetki taas oltaisiin, me kaksi vain ja ainoastaan. Tuntuu kuin omistaisin maailman ja koko illan. Vaikeudet unohtaisin, kulkisin yli synkän virran. Olit mun unelmain, kauneinta päällä maan. Olit mun omanain, hetken sain sua rakastaa. Sateinen ilta, sumuinen sinä.
silta, yhdessä kanssas kuljin. Himmeän lampun alla, tunteisiin suudelmalla. Sateinen ilta, sumuinen silta, muistoihin sinut suljin. Suudeltiin ihanasti, mun sydämeni asti. Sateinen ilta, sumuinen silta, yhdessä kanssas kuljin. Ja tuuli vain tulee mua vastaan. Missään ei sua näy, on mulla kaipuu nyt ainoastaan. Sinua yhä vain mä muistelen, kun yössä kuljen. Turha on odottaa, yö hiljenee ja silmät suljen. Olit mun unelmain, kauneinta päällä maa. Olit mun omanain, hetken sain sua rakastaa. Sateinen ilta, sumuinen silta, yhdessä kanssas kuljin. Himmeän lampun alla, tunteisiin suudelmalla. Sateinen ilta, sumuinen silta, muistoihin sinut suljin. Suudeltiin ihanasti, mun sydämeni asti. Sateinen ilta, sumuinen silta, yhdessä kanssas kuljin. Sateinen ilta, sumuinen silta, yhdessä kanssas kuljin. Himmeän lampun alla, tunteisiin suudelmalla. Sateinen ilta, sumuinen silta, muistoihin sinut suljin. Suudeltiin ihanasti, mun sydämeni asti. Se oli Sateinen ilta, mitä saitte kuulla, ja tässä kääntäjänä eli sanoittajana Asser Korhonen, äänitteeltä Terttu Honkaranta ja Sirpale Onnea. Saisi sitä onnea vähän enemmänkin olla kuin Sirpaleen verran, mutta hyvä niinkin, että sitä saisi Sirpaleenkin verran. Ja täällä taiteilijavieraat, tämä Terttu Honkaranta ja myös mukana oleva Jarmo Mattila. Ja Jarmolle kuuluu sitten tässä äänitteessä taustat, äänitys, miksaus ja masterointi. Ja täällä Tertun äänitteellä on kaikkiaan 18 laulua, mutta tänään noin puolet saamme kuulla tässä ohjelmassa. Me olemme nimittäin nyt Terttu Honkaranta, osa numero 1, ja sitten tästä menemme eteenpäin taas sitten siihen toiseen osaan, mutta ei tällä kertaa enempää. Kuumat tuulet on tulossa. Rauno Lehtisen säveltämä ja Tuula Valkaman sanoittama, ja sillä mennään taas, kuulkaa hyvät ystävät, eteenpäin. Tulen sivin käy rakkaus, sitten seuraa kylmyys, unhoitus. Kuumat tuulet karkaa pois rakkaan vien, minne johtaa kuuman tuulen. Kun sai pois syksy kuumat tuulet nuo, niin kai ne kesä jälleen vuokseen tuo. Kuumat tuulet tuokaa taas rakkain päin. Sain.
sai pois syksy kuumat tuulet nuo. Niin kaine kesä jälleen luokseen tuo. Kuumat tuulet tuokaa taas rakkain päin. Kauan, kauan yksin olla sain. Iskelmien ääräaitassa tänään taiteilija vieraana Terttu Honkaranta. Sirpale Onnea äänitteeltä on meidän musiikkipuolemme ja sieltä otettiin peräjälkeen ensin tämä Sateinen ilta, mistä jo tässä kerroinkin, ja sen jälkeen Kuumat tuulet, Rauno Lehtisen, vanha tuttu varmasti teille monelle, niin kuin toki nämä kaikki laulut teille ovat, no yhtä lukuun ottamatta täällä, kun on uusi laulukin, mutta nämä kuitenkin nämä vanhat teille varmasti hyvinkin tuttuja ja sellaisia lauluja, mitä hyvät kuuntelijat olette erittäin paljon aina toivoneet toivekonserteissa, ja nyt tiedän, että sieltä tulee paljon toiveita myös Terttu Honkarannan laulamana ja toki saatte kuulla. Tuula Valkaman sanat oli tässä Rauno Lehtisen sävellyksessä Kuumat tuulet, ja me mennään Tertun kanssa, me jäätiin oikeastaan vähän sinne Pöytyäälle ja sieltä sanoit, että 17 vuotta asuit siellä ja siellä kului sitten lapsuus ja nuoruuttakin aika paljon sitten jo. Sieltä sanoit, että muutit Turkuun. Mikä sai Turkuun muuttamaan? Oliko työ vai musiikki vai laulu vai opiskelu ei, vai mikä? Ei, lähdin ihan suoraan sanottuna ihan töihin. Ihan töihin lähdin Turkuun, lähdin vaan pois Pöytyältä. Halusin päästä pois sieltä pienestä kylästä ja tulin Turkuun ja olin baarissa töissä ensin alkuun ja tapasin siellä sitten, siinä baarissa kävi tämä mies, joka soitti tätä haitaria. Hänellä oli silloin bändi jo. Ja pikkuhiljaa siinä sitten tavattiin hänen kanssa ja en käynyt edes keikoilla katsomassa. Tiesin vaan, että hän soittaa ja sitten vaan muutettiin yhteen ja pikkuhiljaa siitä sitten ruvettiin miettimään, että kun minäkin olen laulanut niinkin paljon, että tulisiko siitä mitään, jos minä lähtisin vaikka jossain kohtaa solistiksi. Ja ihan siinä kohtaa ei vielä sitten solistiksi lähtenyt, koska lapset syntyi siinä suurin piirtein sitten sen 70-luvun alussa. Mutta kuitenkin 70-luvun ihan siinä alussa, olikohan mun ensimmäinen lapsi taisi olla sitten jo puolen vuoden vanha, niin tein Kustavin Merimotelli oli silloin tämmöinen kova, hieno tämmöinen tanssipaikka, suosittu paikka. Ja se on ensimmäinen paikka, missä mä lauloin 2 laulua silloin keikalla, esiinnyin oikein. Se on 70-luvun alussa, olisiko ollut Mustankissan tango ja joku Svengi Mary tai jotain tällaista 70-luvun alussa. Että ehkä se sitten se kipinä lähti siitä, että minä lähden sitten, että minusta ehkä tulee joskus laulaja. Niin kuin tulikin. Niin kuin tulikin, niin, kyllä. Niin kuin tulikin, kyllä. Niin. Ja mainittakoon tässä nyt sitten, kun mä sanoin, että tuli se, sinne tuli se mies ja se musiikkimies, kyllä. Niin mainittakoon nyt, että nimikin hänellä on, eli Kari Honkaranta. Kyllä, hän on Kari Honkaranta, kyllä. Ja hänelle kaikki kiitos todella siitä, että minusta on tullut laulaja. Kyllä. Minusta tuli laulaja. Kyllä, ja monessa mukana on ollut, ja on tietenkin, kyllä, voi olla vieläkin, mutta on ollut kuitenkin monessa täälläkin. Täälläkin on, kyllä, musiikin merkeissä tullut esille tämä Kari Honkaranta. Kyllä, kyllä, ja siitä lähti sitten sinun niin sanottu laulajan tie, mikä on sitten jatkuu edelleen ja täytyy. No, kyllä, näin voi sanoa, koska ollaan päästy tähän CD:n, saatu CD aikaiseksi, niin eiköhän se sitten ole tämä piste sille laululle. Ja jatkuu varmaan vielä tämän jälkeenkin tämä CD-teko lisää, mutta se sitä. Kyllä, mutta tässä tulee mieleen, että eikö silloin sitten tullut mieleen mitään tällaista äänitettä tehdä vielä silloin, kun olitte yhdessä että, ja teitte keikkoja, niin eikö se äänite, miksi se sai odottaa niin kauan? Jaa,
Oikein hyvä kysymys. Niin. Oikein hyvä kysymys. Että sen olisi silloin sen jälkeen, kun tosiaan mähän opiskelin sitten 5 vuotta tuota klassista laulua ja kaikkea artikulointia ja kaikkea, mitä nyt tarvitaan tähän laulamiseen. Siihen kuuluu paljon kaikkea. Niin ehkä se oli jossain kohtaa mielessä, mutta sitä ei vaan tullut tehtyyn sitten. Sitä ei vaan tullut tehtyyn. Niin. Että siinä ei sitten hyvä, voi... Hyvä kysymys. Siinä oli paljon sitten, totta kai kaikkea oli perhettä ja kaiken näköistä, niin. Että sitä varmaan mietti silloin, että jos sen CD:n olisi vaikka silloin tehnyt, niin siinä olisi ehkä tarvinnut olla sitten koko Suomi estradina, eli olisi pitänyt lähteä orkesterin kanssa kiertämään koko Suomea, koska siihen aikaan, jos joku CD tehtiin, niin siihen oli sitten tietysti vaatimuksena varmaan se, että pitää olla Suomi estradina, ja se ei oikein sitten varmaan ehkä niistä perhesyistä ja muista sitten ei sopinut siihen juttuun, ja se on nyt näin. Se on nyt näin, eikä niin. Sitä kannata ei se. Sillä tavalla miettiä, että aina sitä jossitellaan, että jos olisin tehnyt näin ja jos olisin tehnyt kyllä. Niin, mutta se on turha sillä tavalla lähteä sitä kyllä. Miettimään, että se on aina, että nyt eletään tätä päivää kyllä. Ja nyt ollaan tässä ja nyt, mutta totta kai aina kyllä. Sillä tavalla tulee aina mieleen täällä, kun teitä taiteilijoita näkee ja on hienoa nähdä ja saada teidät aina tänne vieraaksi, niin totta kai aina ensimmäisenä ajattelen, että kun näin hienon laulunäinen on saanut, niin miksi eikö aikaisemmin ole sitten jo tullut äänitteitä, niin toki tuli tässä mieleen taas jälleen kerran, mutta hienoa, että meillä on nyt Terttu Honkarannalta äänite Sirpale onnea ja tästä tulee meidän musiikkipuolemme. Vuonna Seera lähtee soimaan Karl Stigmannin säveltämä Saukin suomalaisen sanoin. Ei muuta kuin mennään musiikilla. Buonasera, mi signore, buonasera. Varjot hiipivät jo ylle Napoliin. Vielä tänään sulle kuiskaan buonasera, vaikka huomenna jo luotas lähdenkin. Aamun tullen sinne kanssasi mä kuljen, missä Vesuvius Lahteen kuvastuu. Ostat kiilasormuksen sä mulle silloin, luotas poissa ollessain kuiskaa illoin. Mi signore, sinä olet mulle rakkain. Hyvää yötä, mi signore, sukkonen lain. Sinne kanssasi mä kuljen, missä Vesuvius Lahteen kuvastuu. Ostat kiilasormuksen sä mulle silloin, luotas poissa ollessain kuiskaa illoin. Mi signore, sinä olet mulle rakkain. Hyvää yötä, mi signore, sukkonen vain. Hyvää yötä, mi signore, sukkonen vain. Hyvää yötä, mi signore, sukkonen vain. Tarinani kahden ihmisen, tutut monille on tapahtumat sen, ennen vailla.
sillä tarkoitustaan. Päivät päättyy yöhön mustaan, nyt on satu rakkauden. Satu ikuisesti nuori on rakkauden. Se on ikivanha, mutta niin ihmeellinen. Kaunein, mitä maa voi kantaa. Voi jälleen kaiken antaa, muille on se arvoton. Mun on tarinani satu rakkauden, ja ken rakastaa, hän ymmärtää vain sen. Se on laulu päivän uuden, se on laulu ikuisuuden, se on satu rakkauden. Ikuisesti nuori on rakkauden. Se on ikivanha, mutta niin ihmeellinen. Kaunein, mitä maa voi kantaa. Kukkaan rakkauden on. Voi jälleen kaiken antaa. Muille on se arvoton. Tarin satu rakkauden, ja ken rakastaa, hän ymmärtää vain sen. Se on laulu päivän uuden, se on laulu ikuisuuden, se on satu rakkauden. La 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 la. Iskelmien aarreaitassa taiteilija vieraana Terttu Honkaranta, ja tässä olette saaneet jo kuulla näitä lauluja täältä äänitteeltä Sirpale Onnea. Hyvin tällainen kauniin pehmeä äänenen laulaja on taas saatu tänne tänään taiteilija vieraaksi, ja teiltä kuuntelija taas kertokaapa palautetta meidän ohjelmastamme. Rakkauden satu oli tämä äsken kuultu, sanat Merjan, eli tässäkin tapauksessa tämä saukkeli Sauvo Puhtila, mikä on kyllä aika monella taiteilija nimillä täällä useastikin esiintyy. Mutta kuitenkin taakse kätkeytyy saukki. Ja Terttu Honkaranta, tässä olet laulellut kyllä ja opiskellutkin monenlaista musiikkia ja monenlaisen musiikin kanssa olet ollut tekemisissä aivan sieltä lapsuudesta asti, jolloin sitten on tietenkin ollut nämä lastenlaulut ja sitten sieltä on tullut, tässä jo mainitsit, että opiskeltukin on ihan klassista musiikkia ja teatterikin on tullut tutuksi jossain vaiheessa. Joo, kyllä. Koko itse asiassa koko 70-lukua olimme, tai tämä mieheni, silloinen mieheni Kari Honkaranta oli Vuoron perän Samppalinan kesäteatterissa ja Vartiovuoren kesäteatterissa. Ja se talvella oli tämmöinen kuin Rientola, harrastelijateatteri, jossa Honkaranta oli säästämässä näitä kaikennäköisiä tämmöisiä laulunäytelmiä, mitä oli esimerkiksi Tukkijoella ja kaikennäköisiä muita juttuja. Ja sitten tuli tämmöisiä omia näytelmiä, mitä heillä oli, ja niistä puuttui. Oikeastaan niistä, siellä oli tekstit, mutta niistä puuttui sävelet niistä. Ja sitten mua pyydettiin, että voisinko mä tehdä niihin sävelet. Ja kyllä niihin sitten tehtiin ja niitä esitettiin. Ja sitten mä sain ne myös ohjattavaksi, ne laulut. Ja oli jopa
hienot arvostelut niistä Turun Sanomissa. Toimittaja kirjoitti lehteen, että Rientolan teatterilla on ollut onni saada näin hienot sävelet näihin lauluihin, että ammattilainen Terttu Honkaranta on tehnyt nämä ja mulla ei ollut mitään mielikuvaa muuta kuin, että minä vaan tein niihin sävelet niihin lauluihin, joista tuli hyvin kauniita. Sain kiitokset kyllä siitä, että niin, eipä mulla tähän paljon sen enempää lisättävä ole. Missä ne omat sävellykset ovat nyt tältä äänitteeltä? Esimerkiksi olisit voinut ajatella, että... Ne oli itse asiassa, ne kuului siihen teatterikappaleeseen, että ne ei ollut tanssittavia eikä ne ei ollut tanssikappaleita, vaan ne oli teatterinäytelmään kuuluvia lauluja, jotka on kyllä lähetetty silloin joskus edelleen, että jos niitä näytelmiä tehdään ja esitetään jossain, ne laulut ovat siellä jossain arkistossa, kyllä ne ovat, mutta niitä ei ole minulla itsellä, niitä ei ole tällä hetkellä, yhtäkään kappaletta niistä ei ole tällä hetkellä, mutta ketkä niitä ovat laulaneet, kyllä muistavat, Rientolan teatterissa kyllä varmasti muistavat minut. Niin, ja oikeastaan ajattelin, että yleensä missä ne omat sävellykset ovat, että olisit voinut ajatella, että sävelät tähän ja otat sanottajan jostain, tai vaikkapa itse sanotat, että yleensä ajattelin, että missä ne Terttu Honkarannan omat sävellykset ovat, kun ei niitä ole täällä äänitteellä. Jaa. Hyvä kysymys. Hyvä kysymys. Todella hyvä kysymys. Joo. No mutta eihän se tähän jää tämä äänite. Seuraavalle äänitteelle tulee sitten omia sävellyksiä. Jaa. Hyvä toteamus sekin. Kyllä, jäämme odottelemaan. Niinpä. Kuulijat. Mutta teille kuuntelijat, sellainen pieni yllätyskin tässä tämän ohjelman aikana tuli, että täällä kun seuraava laulu on Sylikkäin, säveliä sanat Jarmo Matti. Ja tästä Jarmo Mattilasta olette saaneet kyllä jo aika monen kohtaan tuntumaan, että mikä mies on Jarmo Mattila. Jarmo Mattila on sellainen musiikin monitoimimies, että en tiedä oikeastaan mitä sanoisin. Laulun tekijä, mutta studiopäällikkö ja on soittaja ja on kiertänyt orkestereissa myöskin sitten varmasti jo lähes ainakin 50 vuotta. En tiedä, taitaa olla jo 50 vuotta täynnäkin, vaikka en kyllä... Uskoisin. En tiedä kyllä, että onko se sitten lähtenyt jo 10-vuotiaana. On varmasti keikoille. Mutta täällä äänitteellä, miksi Jarmo Mattila on myöskin mukana muussa kuin tässä laulussa Sylikkäin, niin täällä on taustat, äänitys, miksaus ja masterointi. Ja iloksemme olemme saaneet tänne yllätyksen. Eli Jarmo Mattila on tässä aika lähellä minua. Melkein voin koskettaa tästä ainakin polven päästä kiinni ottaa. Eli tervetuloa ohjelmaan mukaan. Kiitos Liisa Ellevi. Sylikkäin. Ei me aivan olla Sylikkäin, mutta laulu on Sylikkäin, mikä on tässä tulossa. Niin. Mutta ennen kuin tähän lauluun, niin miten sinun ja Terttu Honkarannan tiet, milloin olette te tavanneet toisenne? Se oli viime vuoden tammikuussa, kun oli tarkoituksena perustaa uusi tanssiorkesteri, sellainen bändi. Ja sitten mut pyydettiin harjoituksiin tänne Turkuun ja... Mä asun Salossa siis. Ja se oli yksi maanantai-ilta tammikuussa, semmoinen kylmä ilta vähän. Mutta sitten meillä ei ollut kuin rummut ja koskettimet ja Terttu solistina, että meillä ei ollut basistia eikä mitään muutakaan soitinta. Ja pidettiin pitkät harjoitukset kyllä, ei siinä mitään. Ja sitten siinä harjoitusten aikana jossain mietittiin, että eikö taisi viisaampi alkaa tekemään äänitettä pikkuhiljaa, että jos vaikka saataisiin basisti lainaksi jostain. Mutta se ei kantanut silloin heti tulta ja jäi kuitenkin kytemään semmoinen ajatus. Ja sitten puolen vuoden päästä Terttu, muistaakseni, soitti, joo, että jos aloittaisi äänittelemään jotain. Että hän kiinnostaa tämä, kun ei ole koskaan äänittänyt. Niin, ei ole mitään sellaista ikuistettua ääntä. Sitä alettiin ikuistamaan. Oikein tosi toden teolla, niin on varmaan 50. Mutta levylle vaan tietysti valittiin sitten sieltä täältä, mitä pitää olla vähän monenlaista, että ei voi pelkkää... bikiniä tai jotain satsata laittaa yhteen levyyn. Tällainen tarina, se oli se alku. Ja ollaan saatu levy valmiiksi, ihme ja kumma kyllä. Että hieno homma. Ja nyt tästä se jatkuu. Jatkuu. Meillä on tehtynä jo pari uutta ja nyt tehdään näitä omiakin sitten kuulemma. No niin.
Hieno. Joo. Ja se on kyllä, Jarmo Mattila, se on kyllä ihme, että, tai en sano ihme, mutta kuitenkin sellainen on tullut tässä esille, että kenen kanssa sinä olet tutustunut, niin se työ vaan jatkuu. Se vaan jollain lailla se niin kuin saa sellaista uutta, se saa sellaista tuulta purjeisiin ja sinä saat aina sitten siihen sellaisen aha-elämyksen, että nyt tästä lähdetään ja niin on lähdetty ja yhteistyö jatkunut monen kanssa. Kyllä vaan, on. Kaikenlaista. Hieno. Keikkoja on ja tämmöistä pikku demoäänitystä ja vähän levyjäkin sitten jotakin syntyy näköjään. Kyllä. Kyllä vaan. Sanoin, että 50 vuotta on melkein jo täynnä. Yli, kuule, on nyt paljon yli jo. Katso minua. Mutta sen vuoksi sanoikin, että 10-vuotiaana on varmasti sitten on tämä Jarmo lähtenyt. No suurin piirtein vähän yli 10 onkin varmaan ennen kuin keikalle lähdettiin. Niin. Mä 14. Kyllä, sitä tuntumaa on tullut aika paljon. Mutta tämä Sylikkäin, mitä tästä tämä laulu tuli nyt? Tämä laulu päätyy nyt Tertun äänitteelle ja sieltä varmaan on tulossa uusia sitten seuraaville äänitteelle. Joo, kyllä tulee. Nyt tuli tämä nyt tämä laulu. Valittiin tämä, koska se, niin, se vaan sopi hyvin. Tämän. Mutta näihin muihinkin lauluihin vähän olit osana vaikuttamassa. Että joo, se on siellä muutama. Eli Sirpale onnea ja Kuumat tuulet, Sylikkään ja sitten Valkoinen ruusu. Nämä kappaleet on ne, mitä mä oon valinnut sinne. Päättänyt kaikki muut on Tertun ohjelmistosta, vanhasta sekä sitten ehkä joku uudempikin, mutta semmoisia, mitä hän on esittänyt. Kyllä, mutta nyt mennään tällä Sylikkään ja se on hieno, kun sen jälkeen heti tulee perään sitten Reino Markkulan ja Juha Vainon yhteistyötä. Sä kuulut päivää jokaiseen. Se on hieno myös. Se on hieno. Kyllä. Ei aavistaa kai kukaan voi, kun toisen kohtaa. Ei tietää silloin voi, se mihin johtaa. Se kaiken muuttaa voi, se aivan uuden tunteen voi. On sitä täysin turha vastustaa. Sä elämäni saavuit niin kuin kukaan toinen. Nyt olet ainut, jonka pitää voinen. Sä tunsit myöskin niin, kun silloin ensin tavattiin. Nyt tunne kasvanut on rakkauteen. Sylikkäin tässä näin kahden vain. Kanssa sun kaikki muu jäädä saa, olet maailmain. Sylikkäin viivyn näin, vierelläin aina vain. Löytää sain rakkauden, olet ainoain, sä vain. Sille tehdä voi, oon rakastunut sinuun. Oot kaikki, mikä tänään liittyy minuun. Jos päivä toinen saa ja minut sulta kadottaa, se silloin tyhjäks saa mun maailmain. Sun kanssasi mä löytän sain, minkä luulin menneen. Se paljon mulle antaa tunne sinuun. Sua ootan ain, mä illoin päivin koska vain, sun hymy saa mun tunteen heränään. Sylikkäin tässä näin, kahden vain, kanssa sun, kaikki muu jäädä saa, olet maailmain. Sylikkäin viivyn näin, vierelläin, aina vain, löytää sain rakkauden. Olet ainoain. Sylikkäin tässä näin, kahden vain, kanssa sun, kaikki muu jäädä saa, olet maailmain. Sylikkäin viivyn näin, vierelläin, aina vain, löydä sain rakkauden, olet ainoain, sä vain. Thank you.
Perttu Honkaranta ja Jarmo Mattila, taiteilijavieraat, iskelmien ääreaitassa. Tässä Jarmo Mattilan säveltämä ja sanoittama laulu Sylikkäin. Ja ei mitään muuta kuin me mennään eteenpäin. Ja sä kuulut päivää jokaiseen on tulossa Reino Markkulan säveltämä ja Juha Vainion sanoittama. Sä kuulut aamuun ja iltaan, oot ensimmäinen aatoksissain, miete myös viimeinen. Sä kuulut nousuun auringon ja liityt kuutamon siltaan, oot aamukaste, iltarusko, laulu yölintusen. Nään lentävän taivaalla tähden, ja sua mä ajattelen. Pois toisien luota, jos lähden, sun luotasi lähtisi en. Sä kuulut päivään jokaiseen, sä kuulut aamuun ja iltaan. Oot ensimmäinen, aatoksissain, mieten myös viimeinen. Sä kuulut päivään jokaiseen, sä kuulut aamuun ja iltaan. Tuot päivään riemun, joka vie mun päivään taas seuraavaan. Sä kuulut nousuun auringon ja liityt kuutamon siltaan. Sä yksin olet mulle kaikki kauneus päällä maan. Kun hiljaa soi kuiskaus tuulen, sun kuiskaavan kuvittelen. Nään kukkasen kauniin ja luulen, näin kasvosi takana sen. Sä kuulut päivään jokaiseen, sä kuulut aamuun ja iltaan. Oot ensimmäinen, aatoksissain, mietä myös viimeinen. Taiteilijavieraana Terttu Honkaranta iskelmien ääreaitassa, ja tässä myös äsken saitte kuulla tällä äänitteellä olevan Jarmo Mattilan, joka hoitelee ja on hoidellut tällä äänitteellä taustat, äänityksen, miksauksen ja masteroinnin. Ja myös tämä Sylikkäin laulu oli Jarmo Mattilan säveltämä ja sanoittama. Sen jälkeen oli tämä äsken kuultu laulu Reino Markkulan säveltämä, Juha Vainion sanoittamansa Kuulut päivään jokaiseen. Myös yksi sellainen laulu, mitä hyvin paljon aina toivotte, hyvät kuuntelijat, ja tänä päivänäkin on tosiaan paljon toivottu laulu. Mutta Tertun kanssa oikeastaan, en tiedä minne me nyt jäätiin, mutta on jääty sinne vähän on puhuttu teatterista ja musiikin opiskelusta ja keikoista ja kilpailuitakin, kilpailujen kauttakin, taikka niihinkin olet saanut tuntumaa. Täällä Turussa on hyvin suosittu ollut tämä ponnahduspinnalle kilpailu, ja sielläkin on aika hyvällä menestyksellä. Joo, no menestyksellä ja menestyksellä. Vuonna 85 oli Turun messuilla tämmöinen ponnahduspinnalle kilpailu, ja osallistuin siihen, lauloin Lapin tangon, ja taisin olla peräti yleisön suosikki, mutta paremmalle hävisin tietysti. Siellä oli Heija-Riitta Kantola voitti silloin tämän kilpailun, ja
sitten täältä Turusta Tutta ja Krista Karpelaan tulivat toiseksi ja minä tulin sitten kolmanneksi täällä Lapin Tangolla ja minua kyllä sitten haastateltiin, että helppo tehtävä oli kuulemma näin rutinoituneelle laulajalle ja enkä minä tiedä, olinko minä mikään rutinoitunut, mutta melkein diskattiin ammattilaisena sieltä, että tämmöinen tarina tästä jutusta. Niin, sellainen tarina. No. Ja siitä pari vuotta sitten jälkeen, niin sitten tuli Seinäjoen tangomarkkinatkin. Tuli sielläkin. Joo, kyllä. Vuonna 87 olin finaalissa viiden joukossa. Ja taas hävisin. Jaettu 4.-5. sija oli minä ja Lustilanka. Ja saatiin jakaa sen 4. ja 5. jakamattoman sijaan. No Kaijahan oli nyt sitten, jos hänestä puhutaan, hän oli 20 vuoden päästä uudestaan ja oli melkein tango kuningatar. Ja no mutta se siitä hävitty peli. Mutta kolmas kerta on vielä käymättä. Ei enää. Eikö? Tai toinen tai kerta. Toinen kerta, niin tänne niin Seinäjoelle. En ole uudestaan niin enää yrittänyt, mutta se. No, tämä jos tarina. Siellä niin olin kuitenkin mukana viiden joukossa, että onhan se tietysti saavutus jo olla edes viiden joukossa Seinäjoen tangomarkkinoilla. Voi hyvän aika, se on kyllä jo niin kuin sielläkin monet tuomaritkin sanovat, että siellä 10 ja 20 parhaan joukossakin, niin siellä sanotaankin, että ne ovat kaikki sitten jo tavallaan voittajia, kun sinne asti on päässyt ja kun ajatellaan viiden parhaan joukkoon. Se on hieno saavutus ja yleensä. Jos näistä kilpailuista ajatellaan, niin eihän se valitse sen perusteella tuolla yleisö ja kuuntelijat, radion kuuntelijatkaan, että onko siellä kultaista kruunua vai ei, että en tiedä, ei. Onko siellä sitten sillä tavalla niillä kilpailuilla nyt niin kauhean, totta kai on merkitystä ja ne on aina eteenpäin viemisessä hienoja ja muuta ja saavutuksia, mutta ei sillä tavalla, että se olisi koko elämä siihen rajoittuisi, että olenko nyt minä saavuttanut sen kultaisen kruunun. Ei, ja kyllä tämä voittaja, niin aina kuka voittaa sen, on kilpailu mikä tahansa, kuka voittaa, niin kyllä se velvoittaa sitten aika paljon siltä artistiltakin siinä kohtaa, että ehkä mulla ei olisi ollut välttämättä mahdollisuuksia siinäkään kohtaa lähteä mitään Suomea kiertämään, että tässä vaan tässä lähellä Turkua, Turku, Helsinki, Pori, Tampere sektorilla ne keikatkin, mitä tein sitten, niin lähinnä oli tätä tässä kotomaastossa. Niin, kyllä. Kyllä. Mutta hienoa kuitenkin. Nyt on sitten keikkaa ja teet sitä keikkaa ja on kuitenkin ihan hienoa nyt. Ja nyt on tämä äänite, mistä me kyllä puhumme sitten siinä toisessa osassa varmasti enemmän, mutta sen verran nyt kuitenkin puhutaan tässäkin, että 18 laulua on täällä. Ja miltä tuntui mennä studiolle ja tehdä tämän? Jos kokonaisuutta ajattelet, niin miltä se tuntui sitten, kun sait tämän loppujen lopuksi sait tämän käteisen tämän äänitteen? Joo, ihan mieletön juttu. Aivan mieletön. Niin kuin, ei sitä voi niin kuin sanoin kuvata sitä, että ne oli tosiaan ihan konkreettisesti nämä levyt tässä, että onko se nyt tässä. Koska sitä tehtiin kuitenkin, siellä oli niin paljon näitä kappaleita ja se kaikki lähti tosiaan siitä espanjankielisistä kappaleista, mitä sitten, niin varmaan jossain kohtaa vielä ehkä puhutaan siitä. Ja ne muuttui kaikki ihan suomenkielisenä kaikki kappaleet sitten niin tuli tähän, niin kyllä tämä on ihan mieletön juttu kyllä kieltämättä ja tästä tuli tosi kaunis ja kaikki kiitos Jarmo Mattilalle siitä, että hän on tehnyt nämä taustat tähän ihan niin kuin tässä lukee levyssäkin, että hän on tehnyt pyytettömästi töitä tämän eteen, kyllä kiitos hänelle siitä. No niin, tähän espanjankieliseen vielä, että mistä olet saanut tämän tai mistä on tullut niin kuin ajatuksena se, että kiinnostus tähän espanjankieliseen? Joo, se oli oikeastaan, mä olen noin 10 vuotta sitten, rupesin lukemaan espanjan kieltä ja olen aina tykännyt Julio Iglesiasen lauluista. Ja sitten vaan rupesin opettelemaan kisasit ja besame muchot ja kienseraa. Kaikki lauloi niitä espanjan kielellä. Paljon muitakin lauluja, mutta varmaan lähti siitä. Ihan sama niin kuin tässä on se Sateinen ilta, niin sehän on espanjankielinen Julio Iglesiasen tutuksi tekemä laulu. Baila Morena. Lauloin sitä espanjan kielellä. Ja sitten tämä Mattilan Jarmo tässä
sanoi, että ehkä se lauletaan kuitenkin suomen kielellä sitten, koska siitä oli suomenkieliset sanat. Mutta espanjan kieli on mulle niin kuin, se on tosi lähellä mua, että mä kyllä tykkään niin kuin laulaa myös espanjan kielellä. Et katsotaan sitten, tuleeko jossain kohtaa ehkä joku laulu myös espanjan kielellä. En tiedä, se riippuu tästä mestarista tässä. Niinpä, mitähän. Niinpä. Mutta näin, mutta espanjan kieli on mulle semmoinen yksi elämä. Espanjassa olet myös käynyt. Mä en ole itse asiassa, mun täytyy sanoa, että mä olen Kanarian saarilla käynyt joka vuosi. Mä olen siellä pari viikkoa aina, että Gran Canaria, mutta en Manner Espanjassa, voin sanoa, en ole koskaan käynyt Manner Espanjassa. En koskaan. Mutta Kanarian saarilla olen käynyt varmaan 15 kertaa ehkä. Ja aina siellä viimeksikin, kun olin siellä, mä tosiaan lauloin yhdessä, siis hotellissa, missä oltiin, yövyttiin, tai missä meillä oli, niin sen bändin kanssa lauloin sen B-sammen ja luulivat mua espanjalaiseksi. Turistit luulivat espanjalaiseksi mua. No niin. Että silleen. Voi hienoa, kyllä sinun pitää mennä oikein sinne Espanjaankin kyllä sitten oikein sinnekin keikalle ja laulaa siellä niin hyvänä aika sentään. Ja varmasti olisi kyllä hienoa seuraavalle äänitteillekin ottaa sitten niitä espanjaksi laulettuja lauluja. Ehkä, tykkään niistä kyllä. Olen esittänyt kyllä keikalla niitä, että ihan espanjan kielellä, shachata ja no muuta, niin. Että onko muun, oletko muun maan kielellä myöskin, oletko laulanut keikoilla tai yleensäkin? Ruotsin kieli tietysti on toisena, että ruotsin kielisiä näitä. Silloin joskus kun tein keikkaa, niin oli paljon näitä Vikingarnasin kappaleita, mitä piti aina olla, koska me tehtiin aika paljon kuitenkin sitä keikkaa tuossa niin kuin Paraisilla, niin siellähän nyt ei hirveästi suomea puhuta. Ja kaikki nämä saaret, mitä tuossa on ollut, on pitänyt olla semmoinen joku 15-20 ruotsinkielistä kappaletta, niin sitten kaikki menee hienosti, kun osaa vähän ruotsin kieltä. No niin. Että se on nähden ruotsia ja espanja. Mitä muuta, jos ajattelet, niin en nyt tarkoita, että esikuvina ketään olisit pitänyt, mutta kuitenkin mitä niin kun olet kuunnellut enemmän? No tässä sanoit, että siellä on ihan lapsena lauloit tai tuli nuorena tyttönä mieleen ainakin Tähtiä ja muuta tällaisia, mutta ylipäätänsä onko jotain sellaisia mielilaulajia, mitä olet enemmän kuunnellut? Sanotaan siihen aikaan, kun keikoille lähdit. Joo, Koivuniemen Paula on ollut yksi sellainen mun, koska hänellä on sellainen ihana pehmeä ääni ja hänellä on ihania kappaleita, näitä Buonanotteja, Kuuleeko yö, näitä juttuja. Niitä olen laulanut myös keikalla ja tuntuu ehkä on vähän niin kuin, ehkä sellaista, ei ole samanlainen soundi varmaan äänessä, mutta on kuitenkin se pehmeys, mistä minä tykkään. Se pehmeys, se äänen pehmeys, mitä ei kaikilla ole. Hän on yksi niistä ihan mun suosikeista todellakin. Koivuniemen Paula on yksi sellainen. Ja sitten tietysti Julio Iglesias, mitä mä olen kuunnellut niin kuin kaikki aika monta CD:tä mulla häneltä ja silleen, että siitä pehmeydestä tykkään, siitä esittämisestä, siitä miten tämän laulun laulaa. Sen voi laulaa niin monella tavalla. Sen voi laulaa sydämestä sen laulun ja sen voi laulaa niin kuin ymmärrät, mitä tarkoitan, että sen voi vaan laulaa. Tai sitten laulaa sen, mitä se teksti sanoo. Ja se on se juttu. Se on se mun juttu. Ja oikeastaan en ole niin kuin, en matki ketään, enkä pystykään siihen. Mulla on se oma juttu, mikä mä haluan, että kuuntelijat tajuaa, ymmärtää sen pehmeyden, mitä mä haluan niin kuin näillä teksteillä esittää. Kyllä, ja se tulee kyllä kauniisti esille se sinun näissä lauluissa, se pehmeys ja ennen kaikkea se tulkinta, mikä sieltä kyllä välittyy aivan varmasti kuuntelijan sydämeen ja kuuntelijan korviin. Eli tässä niin kuin sanoit, että laulaa voi monella tavalla, niin se kyllä pitää paikkansa. Tai joskus tekisi mieli mennä ihan laulajalta kysymään, että huomasitko ollenkaan, mitä siinä laulussa kerrottiin, että ne sanat tulee vaan, mutta ei se tunne ja tulkinta siinä. Mutta sinulta tulee se laulun tunne ja tulkinta. Sillä kauniilla pehmeydellä se kyllä täytyy todeta ja varmasti sen toteatte siellä hyvät kuuntelijatkin. Ja meillä lähtee täältä erää nyt viimeinen laulu soimaan, kuinka rakkaus alkoi. Polankan säveltämä Saukki on tähänkin tehnyt sanat, eli tämä Sauvo Puhtila. Ja siellä kuuntelijat, kun pysyttelette kuulolla, niin meillä tulee Terttu Honkarannasta toinen osa siihenkin
osaan tulee kyllä Jarmo Mattila mukaan, kunhan siellä pysyttelette kuulolla. Tällä kertaa oli Iskelmien Aara, että tämän kuuloinen ja ei muuta kuin Terttu Honkaranta, kuin myös vielä täällä mukana oleva Jarmo Mattila. Teille oikein kauniita lämpimät kiitokset ja kaikkea hyvää musiikissa kuin muutenkin. Ja tervetuloa toiseen osaan. Tällä kertaa kaunis kiitos. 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 Kiitoksia ja kiitos teille kuuntelijat, kun olitte meidän kanssamme. Se tunnetaan kai, siitä on jo kauan, nuo kaksi kun sai. Vain tuntea ihmeen ja onnea sen, tuo rakkaus on ihmeellinen. Mistä rakkaus alkoi, sitä tiedetä ei, outo voima yhteen, nuo kaksi kun vei. Tunsivat ihmeen ja onnea sen. Tuo rakkaus on ihmeellinen. Koulutiellä aikanaan, kun näin puhuttiin, nähnyt ei kai kuntikaan päiviin tuleviin. Ja kuka voisi aavistaa sen, milloin rakastuu. Ja rakkaus kun syttyy, pois haihtuu kaikki muu. Mistä rakkaus alkoi, sitä tiedetä ei. Outo voima yhteen, nuo kaksi kun vei. He tunsivat ihmeen ja onnea sen. Tuo rakkaus on ihmeellinen. Aikanaan, kun näin puhuttiin, nähnyt ei kai kumpikaan päiviin tuleviin. Ja kuka voisi aavistaa sen, milloin rakastuu. Ja rakkaus kun syttyy, vois haihtuu kaikki muu. Mistä rakkaus alkoi, se on salaisuus. Iki vanha varma ja meille nyt uus. Jo aikojen alkuun se syntynyt on. Rakkaus on arvaamaton ja aina on arvaamaton.